Syvistä vesistä valoon rukous, mietiskelyjä psalmitekstien äärellä. Arto Antturi. Pyhän kolminaisuuden päivä. Psalmi 95. Salattu Jumala. Jos edessäsi ei vielä ole oma raamattu, niin suosittelen, että laitat tämä video nyt hetkeksi paussille ja avaa oma raamattu psalmin 95 kohdalta, koska tulevan tekstin kuunteleminen ja seuraaminen on huomattavasti helpompaa, kun teksti on siinä edessäsi. Psalmi 95, Salattu Jumala. Nyt iloiten laulakaa Herralle. Kohottakaa hänelle riemuhuuto. Hän on meidän turvakalliomme. Tulkaa hänen kasvojensa eteen ja kiittäkää, virittäkää hänelle riemuvirsi. Herra on suuri Jumala ja kaikkien jumalien ylinvaltias. Hänen kädessään on maa, sen laaksot ja syvyydet. Hänen ovat vuorten korkeimmatkin huiput. Hänen on meri, hän on sen luonut. Hänen on maa, hänen kätensä sen teki. Tulkaa, kumartukaa maahan, polvistukaamme Herran luojamme eteen. Hän on meidän Jumalamme ja me hänen laitumensa lampaat, joita hänen kätensä kaitsee. Kuulkaa tänä päivänä, mitä hän sanoo. Älkää paaduttako sydäntänne, kuten kerran, kun isänne koettelevat minua autiomaassa Meriban ja Massan luona. He saivat nähdä, mitä minä voin tehdä. 40 vuotta hyljeksin heitä, sillä näin heidän kulkevan harhaan, kun he eivät ymmärtäneet minun teitäni. Silloin minä vihassani vannoin, he eivät pääse lepopaikkaan, jonka olen heille luvannut. Yksi vain, ei monta. Psalmit ovat puhetta Jumalalle, mutta myös Jumalasta. Kolminaisuuden päivän psalmi ottaa vahvasti kantaa siihen, kuka ja minkälainen Jumala on. Psalmi 95 on kehotus- ja opetusruno, jossa rukoilija kohdistaa sanansa omalle yhteisölleen, me. Psalmissa näyttää olevan 2 osaa. Alkuosan jakeesta 1 jakeen 7 puoliväliin rakenne on hyvin selkeä. Alku- ja loppukehotusten väliin sijoittuu hymninen ylistys, jakeet 3-5, ja jakeen 7 alkupuoli toimii yhteenvetona. Ylistyksen syy mainitaan mahdollisimman selkeästi. Jahve on suuri El, jakeessa 3. El on kaksimerkityksinen nimi, kuten Suomen Jumala ja arabian Allah. Yhtäältä se voidaan lukea yleissanaksi pienellä kirjoitettuna Jumala, kuten saman sanan pidempi muoto Elohim. Toisaalta se voidaan lukea El Jumalan nimeksi. Tiedämme, että kanaanilaisille naapurikansalle El oli eräänlainen ukko ylijumala. Israel ei kieltänyt Eelin olemassaoloa ja asemaa, mutta se väitti, että Eelin todellinen nimi on Jahve. Psalmi 95 kehottaa siis laulamaan Jahvelle, Herralle, ei millekään muulle Jumalalle, sillä juuri Jahve on El, kaikkien jumalien ylinvaltias. Psalmi 95 on uskonnollinen taistelulaulu. Hymniset jakeet 4-5 puhuvat Jumalan ominaisuuksissa. Niistä mainitaan vain luominen ja hallinta, sillä juuri niiden kautta määrittyy oikean Jumalan suhde vääriin jumaliin. Vastakohtaparit, syvänteet, vuoret ja meri, maaperä kattavat koko luomakunnan sekä pysty- että vaakatasossa. Jakeessa 7a esitetään alkuosan yhteenveto. Yhteisön suhde Jumalaan on kuin lampaiden suhde paimeneensa. Ylistys päättyy luottamukseen. Jakeen 7 jälkipuolisko muuttaa psalmin luonteen melko täydellisesti. Psalmin kirjoittaja kääntyy yhteisestä ylistyksestä puhuttelemaan seurakuntaa. Kuulkaa. Seuraa Jumalan varoituspuhe. Hän muistuttaa tapauksesta erämaassa, missä kansa janoissaan moitti Moosesta. Herran käskystä Mooses iski sauvallaan vettä kalliosta, mutta seurauksena moitteistaan kansa joutui harhailemaan erämaassa 40 vuotta, kunnes kapinoinut sukupolvi oli kuollut. Edes Mooses ei päässyt itse luvattuun maahan. Jumalan puhe päättyy ilman selityksiä tai paluuta mieltä ylentäviin kehotuksiin. Kuulijan korviin jää soimaan Jumalan muinoin vannoma rangaistus. On kuin psalmi olisi kirjoitettu väärinpäin lopusta alkuun. Sen voi havaita, kun asettaa jakeet päinvastaiseen järjestykseen. Voit lukea sen siellä omalla kohdallasi ensin jakeet 9-11, sen jälkeen jae 8, sitten jakeet 6-7, sitten jakeet 3-5 ja lopuksi jakeet 1-2. Onko psalmi siis jotenkin tynkä tai epätäydellinen? Jokainen psalmi ja rukous on osa Jumalan kansan yhteistä rukousta. Irrallisina ne jäävät vajaiksi.
Myös psalmi 95 tulee lukea yhdessä sitä edeltävän ja seuraavan psalmin kanssa, kuten psalmien kirjan kokoajan tarkoitus on ilmiselvästi ollut. Edellinen psalmi ennakoi ankaraa Jumalan puhetta erämaassa vaeltaneelle sukupolvelle. Siellä sanotaan, hyvä on sen osa, jota sinä, Herra, kasvatat ja jolle sinä opetat lakisi. Herra ei hylkää omiaan, ei jätä kansansa. Oikeus tulee jälleen voimaan. Rehellisyys palaa ihmisen sydämiin. Seuraava psalmi vastaavasti palaa Jumalan ja jumalien vertailuun. Eivät ole jumalia muiden kansojen jumalat, mutta Herra, siis Jahve, on taivaitten luoja. Psalmi 96 ja 5. Kolminaisuuden päivän psalmimietiskelynä voi etsiä Herran kasvoja, kuten hengellinen ilmaisu kuuluu jakeen 2 mukaan. Minkälaiset kasvot on Jumalalla, jota rukoilen? Ymmärrämme, että jumalakuvat syntyvät ihmisten sisäisen maailman heijastuksina. Väärät jumalakuvat syntyvät muun muassa vääristyneestä minäkuvasta. Ne johtavat pitkille autiomaa-taipaleille. Autiomaassa ihminen kaipaa johdattajaa, paimenta. Ei ole sattumaa, että psalmin viimeinen sana, lepopaikka, esiintyy toisaalla paimenpsalmissa 23. Hän johtaa minut vetten ääreen, siellä saan levätä. Me olemme lampaat, hän on paimen. Hyvä paimen ei hylkää omiaan. Jumalan kasvoja etsivän rukoilijan osa on haltioituminen, maahan kumartuminen ja polvistuminen. Jae 6. Emme voi nähdä Jumalan kasvoja, mutta heittäydymme hänen kasvojensa eteen. Häneen viittaavat kaikki jumalakuvat. Hän on yksi ja hän on sama kaikille. Hän johtaa meidät perille. Jumalani, opeta minut tuntemaan sinut, joka olet tosi. Vapauta minut vääristä jumalakuvista ja mieleni heijastumista. Opeta minut hämmästelemään aidosti ja haltioitumaan niin kuin lapsi, niin ettei jäisi kiinni omiin määritelmiini. Ole sinä minun paimeneni, minun johdattajani, minun Jumalani. Sinua minä kaipaan ja sinua minä ylistän. Vielä loppuajatus. Jeesus esitti opetuslapsille vertauksen lammastarhasta ja sen portista. He eivät ymmärtäneet vertausta, joten Jeesus jatkoi, minä olen hyvä paimen, oikea paimen, joka panee henkensä alttiiksi lampaiden puolesta. Palkkarenki ei ole oikea paimen, eivätkä lampaat hänen omiaan, ja niinpä hän nähdessään suden tulevan jättää lauman ja pakenee. Susi saa lampaat saaliiksi ja hajottaa lauman, koska palkkapaimen ei välitä lampaista. Minä olen hyvä paimen. Minä tunnen lampaani ja ne tuntevat minut. Johanneksen evankeliumi 10. luku jakeet 11-14.